No niin, tervetuloa Narutehtaalle. Näin kauniissa maisemissa äsken jo treenattiin kerran ja hinsattiin liukuväylä puhtaaksi. Mutta nyt tän olisi kaiken järjen mukaan pakko olla vähän hiukan hankalampaa ja vittumaisempaa. Niin kokeillaan uudestaan. Snören. Voisiko virallinen valvoja tarkastaa, että naru on aito? Naru on aito. Vielä ei maistu suussa, mutta vähän enemmän. No niin, nyt rupee nielussa tuntumaan selkeästi lakritsin maku. Koitan tavoittelemaan päätä. Tää tekee vielä maukkaampaa. Siis hyi saatana. Kotikokeille tiedoksi, että suussa sulavat ensyymit hän antavat makua ruokaan. Tää löytyi. Punaiset on silmät. Eka heittämä tuli kyynä. Oi, kyllä. Kuski on Hän on huolissaan. tunteellinen. Ota vähän takaisin. Kaveri. Pää meni nimittäin hukkaan. Tämä on se tricky part, missä ei pidä niinku yhtään ketkulaita, mistä sen löytää. Löytys. Nyt se on väärää puolella pyörittää narua. Hän valmistautuu tähän yli 30 tuntia pelkkää joogaa. Ja sekä 20 pulloa jaffa. Siihen mä jään. On tässä sekin mahdollisuus, jos paljon pitempi naru, että mä voisin niinku jättää, että mä menen vaan ja ottaa peräröistä ulos ja hinkata sillä tavalla rööri puuttuisi. Nyt näitä saa semmosen nuohoja versiona. Pitäis saada aina. Nyt on kyllä naru ihan hukassa. Ei saa tätä. Ota väliin musiikki sillä aikaa. No. Aha. Molemmaillani on sörö sun nenässäin. Snörens made in Sweden.